antaa kuin sian porsaille. Kyllä se sinullekin hyvää tekisi. Sakkolan porsaalle. Pysyisit sutjakassa kunnossa. Kuules Kari. Tässä on meidän yhtiösopimuksessa tämmöinen pykälä, missä sanotaan, että yhtiö on velvollinen suorittamaan kaikki työt osakkaiden omistamilla mailla omakustannushintaan. Niin? No tiedätkö mitä se merkitsee? Se merkitsee juuri sitä, mitä siinä lukeekin. Niin. Että kaikki ojitustyöt ja muut työt, jotka tehdään Kaukovaaran mailla, yhtiö joutuu tekemään puoleen hintaa. Aivan samalla tavalla kuin sinun maillasi. Niin, mutta kun mä en omista mitään maita. Eihän Leppävaaran maat ole minun. Eivät ehkä vielä, mutta mahdollisesti tulevaisuudessa. Ymmärrätkö sä nyt, että me yhdessä omistetaan tämä yhtiö? Sinä omistat puolet ja minä puolet. Tämä pykälä tarkoittaa sitä, että meille molemmille taataan tasapuolisesti yhtä suuret osuudet. Kyllä tuo on täyttä kusetusta, kyllä sä sen tiedät. Katos nyt, mulla ei ole mitään mahdollisuutta tehdä niillä koneilla töitä puoleen hintaan niin kuin sulla. Niin tällä tavalla sä saat hissun kissun takaisin koko osakepääomaan, tekemättä yhtään mitään tai laittamatta penniäkään likoon. Sovittu, mikä sovittu. Sä luulet, että mä oon näin yksinkertainen. Mutta voit uskoa, että tätä mä en unohda. No sittenhän sinustakin tulee liikemies. Kävin muuten puhumassa elinkeinoasiamiehelle. Meillä on mahdollisuudet saada erilaisia avustuksia. Kehottaisin muuten sinuakin menemään sen puheille ja kertoisit asiat. Etkä alkaisi mietiskellä tällaisia pikkuasioita. Että pikkuasioita. Oletko muuten soittanut sinne Ouluun siitä uudesta koneesta? Helena. Hei. Pitkästä aikaa. Mitäs kuuluu? Mitäs tässä? Entä itsellesi? No joo, päivä kerralla. Mä olin Niin, sano vaan. Niin no ei mitään. Nähdään. Joo. Hei. Ottaisit edes saappaat jalasta. No, ota nyt kun täytyy ottaa niitä. Mikä sinulla nyt on? Ei mikään. Nostin tuolla vaan vähän liikaa, kun ruokin nuo elukat. No, ethän sinä saa mennä nostelemaan. Kyllähän minä ne elukat ruokin. No se nyt on tehty. Mikä on tehty? Kyllä tämä nyt tästä, kun tuo lääke vaan vähän alkaa vaikuttaa. Onhan minulla nyt paljon parempi olo ollut, kun on ollut noin leutoa tuolla ulkona. Vaikeampaa se silloin oli, kun oli 20 astetta pakkasta ja tuuli. Niin, tulee se kevät aikaisin tänä vuonna. Pitäisiköhän meidän soittaa ne maanmittarit paikalle niitä tontteja lohkomaan? Ei sillä hommalla mitään kiirettä ole. No kun Jaana on soittanut jo parikin kertaa ja kysynyt, että koskas no niitä... se nyt haluaa tietää vaan, mikä paikka on niitten. Ei siitä tarvitse välittää. Niin, mutta kun minä luulen, että Jaana ja Jaakko rupeavat rakentamaan jo kesällä. Ja jos Heikkikin haluaa rakentaa sen huvilan lomallaan. No kyllä minä sitten soitan. Annas mulle nyt kupillinen laihaa kahvia. No kun ei se kahvikaan tee sinulle hyvää. Minä sanoin laihaa.
Ja nyt! Vanhaa kaveria Norjasta. No niin, asiahan on ihan selvä. Kiitos vaan. Se maanmittari tulee sitten maanantaina. 2 viikon päästä aamupäivällä lupas. No sitten pitää vaan soittaa ja ilmoittaa lapsille. Eihän niitä täällä tarvita. Kyllähän se maanmittari nyt osaa ne hommansa. No, Jaana sanoi ainakin, että se haluaa olla paikalla. Ainoa, joka tarvii olla paikalla, on Erkki. Kyllähän me ne Kalajärven tontit pystytään lohkomaan ilman neuvojiakin. Mutta sitten Erkki pitää olla paikalla, kun me sinne Urjan rinteille mennään. Hei, eikö tätä rantaviivaa voisi pidentää ja sitten tuot metsäpuolet taas puolestaan lyhentää? Eihän se käy. Kyllä kai kaikilla pitää olla yhtä paljon rantaviivaa. Niin, ehdottomasti. Niin. Kyllä se on tää koko ranta mitattava kerralla ja jokainen lohko, 6 lohkoa pätkitään samankokoiseksi nysäksi. Minkä takia 6? 5 palstaahan meidän pitäisi lohkoa. No entäs toi rantasauna? Jätetäänkö se ilman rantaa? Ai jaa, niin. Vielä vaan. Vähän vasemmalle. Ei kun vasemmalle. Vasemmalle. Se oli sitten viimeinen tontti tänään. Niin. Jääkö se toi rantasauna taloon vai meneekö se kans jakoon? Ei, kyllä se taloon jää. Se on meillä niinku semmonen vierastupa. Joo. Meidän Heikki, joka asuu Ruotsissa, niin se on käyttänyt sitä aina kesäasuntona. Niin, mutta nythän Heikille tulee oma tontti. Niin tulee, niin. No, jatketaan sitten huomenna Jylhällä. Ne. Eikös sinne tuu vähän isompi tontti? Niin tulee. Yli 7 kertaa isompi. Joo. Kai te tuutte sitten Tampereelle. Liisa Lakkiaisiin. Niin, nehän on toukokuun viimeisellä viikolla. Minä en kyllä pääse, mutta minusta isä voipi lähteä. Miksi et pääse? No jonkun täytyy hoitaa elukat. Minä en lähde mihinkään, jollet sinä lähde mukaan. Minusta semmoinen pieni matka tekisi sinulle niin hyvää. Minä olen elämäni aikana käynyt niin monessa paikassa. Tässä iässä ei enää tarvitse matkustaa. Eihän tässä nyt mitään ongelmaa. Sen kun hankitte Tuuraa ja lehmiä hoitamaan. Oi, eihän tuuraajaa niin vaan saa. Mistä sotat kun ei oo? Hei, tulkaas nyt tänne kaikki. Niin arvotaan ne tontit pois. Mä oon kirjoittanut tänne 5 lappua. Tää ensimmäinen, tai numero 1 vastaa tätä ensimmäistä tonttia. Numero 2 toista. 3 seuraava. Ei, kyllä kaikkien osapuolten täytyy olla läsnä. Niin. Mut isä, siihen menee ikuisuus ennen kuin me taas ollaan kaikki yhdessä koolla. Kai te nyt ymmärrätte, että meillä on Jaakon kanssa vähän kiire se homman kanssa. Äiti voisi toimia onnettarena. Ja sit isä ja Erkki olisi virallisia valvojia. Hyvää iltaa. Onko se mitään koria? Juu, on, mutta Rakentamassa. kylläkään meidän sitten täytyy, että ne pääsevät rakentamaan.
Tässä on silmät kiinni. Ensimmäinen tontti on Riston, koska se on pani. Mm. Kolmonen. Pistä nyt siihen ylös, että 3 on Risto. Joo. Mm. Ja sitten on Heikin vuoro. Kakkonen. Just sen tontin mä olisin halunnut itselleni. Joo, mutta eipä vaan tullut. No nyt on sitten ei kun sinun vuorosi. No. Nelonen. Ja sitten Eevalle. Fyra.